Oletko kuullut, että lukeminen ei kiinnosta lapsia? Se ei nimittäin pidä paikkaansa. Kun Apu Juniori lanseerattiin, moni väitti, etteivät uutiset ja muut tylsät aikuisten asiat kiinnosta lapsia. Mutta meidän lukijat on eri mieltä. Saan usein viestejä, että Juniorin ilmestymistä odotetaan innokkaana viikosta toiseen. Lehteä kehitetään ja tehdään yhdessä lasten kanssa. Siksi siihen on helppo tarttua. Ja lukeminen kehittää ajattelua, parantaa koulumenestystä ja ennen kaikkea avaa ovet tuhansien tarinoiden maailmaan. Tiesitkö muuten, että paperilta luettu tieto jää paremmin mieleen?